Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I'll follow only golden. Moi, mun ei ollut tarkoitus pitää ihan näin pitkää taukoa tässä kuvaamisessa. Alkuklipit oli siis aamulta, kun kävin tekemään salitreenin. Ja sit mä tulin kotiin ja tein työpäivän. Ja nyt kello on... tulee pian 7. Mennään tästä ihan pian mun kaverin kanssa lenkille. Tää on niinku haastavinta aikaa juoksemisen suhteen, kun tulee kylmä. Et mikä on se sopiva määrä vaatetta laittaa päälle. Nyt mä tiedän, että me tullaan tekemään hyvin semmonen kevyt kävelyn ja hölkkäjuoksun blendi. Pitää pukeutua vähän lämpimämmin, mutta jos juoksis yhtä soittoa vaikka jonkun tunnin tai pidemmän, pärjäisi kyllä paljon vähemmälläkin vaatetta kuin mitä mä oon nyt suunnittelemassa. Mulla on täällä alla tekninen teepaita. Itse asiassa kun olin Red Bull 400 paidan lisäksi pitäisin ihan tän hupparin. Tämmönen suht kevyt liivi. Musta tuntuu, että se perussääntö on pukeutuu noin 10 astetta lämpimämpään keliin kuin mitä oikeasti on, kun menee juoksemaan. Koska sun kroppa kuitenkin lämpee oikeasti tosi nopeasti. Ja jos on pitkäkestoisempi suoritus, niin siinä tulee lämmin. Mut tää nyt ei oo pitkäkestoinen suoritus eikä kovatehoinen, niin en halua, että kerkeä tulee vilu. Musta tuntuu aina ihan semmoiselta eggheadiltä, masipallo päältä, tämmösen otsapannan kanssa. Täältä mä näytin koko viime talven egghead. Sitten tarvitaan lenkkarit. Nämä brooksit. Ja siinä on mun juoksulukki. Painava. Nyt on käyty lenkillä ja käytiin kaupassa. Mä ajattelin, että mä näytän, mitä me ostettiin, koska se on kiinnostavaa nähdä, miten ihmiset ostaa kaupasta. Ananasta, piparkakkurahkaa, tossa tuorepuuroa. Nää on ihan parhaita mausteita. Varsinkin kanelia tälleen syksy-talviaikaan menee paljon. Samoin asti energiageelin, koenalohveli, banaania. Aina banaania. Leipää ja mozzarella. Tehdään nyt itse asiassa semmoista, mihin tulee vielä kans pestoa. Iltapalaksi semmosia pesto mozzarella leipiä. Näytän pian kananmunia. Herkkukaura juomaa. Useampi islantilainen herkku. Pepe, of course. Pepe is life. Se on itse asiassa jännä, koska olin ennen vahvasti team kokis. Siis mä en oikeesti tiedä mitä tapahtuu, mutta on kasvatettu kuitenkin kokis ihmiseksi. Toivottavasti mun perhe ymmärtää tämän valinnan, minkä mä oon tehnyt aikuisiellä.
tuntuu, että mä en ole puhunut teille ikuisuuteen. Musta tuntuu, että video on tosi sekalainen. Mä pahoittelen, jos se on. Mä en oikein tiedä vielä. No perjantai te näittekin. Lauantaina me käytiin vähän kiertelemään tuossa keskustassa. Ostaa parit joulukoristeet. Mä en nyt halua mitenkään ihan veri paljon ostaa mitään joulukoristeita. Meillä ei oikein ole tällä hetkellä mitään joulukoristeita niin valmiina. Niin sen takia mä ajattelin, että mä haluan vähän jotain pientä niin kuin jouluista saada kotiin. Kävin Helsingissä itse asiassa kanssa. Heidän kaveri Lotta täyttää tänään 30, niin hän järkkäsi sellaiset ihanat lasten synttärikemut, missä oli kaikkea aaselehäntää ja se tuoli musiikkileikki. Ja sitten tuli onginta, ai niin. Se oli niin symppis. Lotta oli saanut yhteistyönä Bloom-nimiseltä toimistolta ehkä kaikkea täytettä näihin ongintapussukoihin. Täällä oli tämmönen coconut coffee scrub. Tää mun kaveri sanoi, että tää on kuulemma tosi kiva. 2 tämmöstä maskia. Nää on ihania. Sitten kun ne laittaa vielä jääkaappiin, niin ja sitten täällä oli vielä tämmönen näitä tämmösiä silmänalus niin kun maskijuttuja. Miksi näitä kutsutaan? Silmänalus. Onks näillä joku nimi? Näitä tämmösiä. Nää kans kun ne laittaa jääkaappiin. Sit laittaa, niin siis tuntuu niin ihanan semmoisilta viilentäviltä. Mä en tiedä tekeekö tämmöiset niinku varsinaisesti mitään. Mut kyllähän ne nyt, just jos ne on viileitä, niin kyllähän ne nyt sit laskee vähän turvotusta, jos se on silmi alla. Jos ei muuta, niin se tuntuu semmoiselta tosi luksukselta. Ja ainakin itse tuntuu, että näyttää jotenkin virkeämmältä, vaikka ei oikeasti näyttäisikään. Ja sitten täällä oli vielä tämmönen kasvoseerumi. Tää ei ollutkaan mulla tuttu merkki ennestään, Glow Hub. Siis ihan superihanaa, että Lotta järkkäsi tommosen. Ylipäätään siis tommoset lasten synttärit, ne oli niin hauskat. Siis mä en tiedä milloin viimeksi mulla on ollut noin hauskaa. Oon nauranut niin paljon ja se oli semmoista, että oikein syke nousi. Siis mulla oli syke jossain kohtaa. Mulla oli sen tuolileikin jälkeen syke. Ja se oli 148. Niinku. Tuntui jo vähän vaaralliselta jopa. Ja mulla oli tänään, viime viikonloppuna mun synttärit, niin tänä viikonloppuna nyt sitten tänään pidin semmoset synttärikahvit mun vanhemmille ja siskolle ja siskon tytöille. Tein tosi hyviä semmosia piparkakkubrownieita. Mä näyttää ehkä tähän kuvan, jos osaan. Mut niin, joulukoristeita. Nää on nyt Sostren Green. No joulukoristeet on täältä, mutta sit kans haettiin Glasulta tämmösiä, mitä mä nyt on? No siis ulkovaloja, että laitetaan, kun meidän pihalla on semmonen iso puu, niin laitetaan siihen tämmösiä valoja, niin sit tulee semmonen ihana tunnelmallinen jouluinen. Tämmönen ihana lasi joulukuusi. Niin kuin periaatteessa voi varmaan olla tällaisena vaan, mutta sit ajateltiin, että olisi aika kiva, että laittaa tähän jonkun alustan alle ja sitten kynttilän, niin sit se varmaan loistaa. En tiedä, onko tämä tarkoitus ollakin semmonen. Mä tykkään semmosista suhteellisen neutraaleista joulukoristeista. En mä halua, että se on semmoista niinku väritöntä joulukoristeet. Mut et se ei ole liian semmoista niinku in your face joulu. Enkä silleen, että on ihan jäätävästi just joulukoristeet. Mä en halua, että tulee ostettu ihan hirveästi semmoista krääsää, mutta semmosia, että koittaa ajatella ne koristeet vähän semmosina ajattomina. Mä kuvittelisin, että jos mä vain rikot tätä, koska olen kömpelö ihminen ja tällaisia, niin voisin kuvitella, että on semmonen, mistä tykkää vielä pitkän ajan kuluttuakin. Ihanat puolukkakuvioiset kuuset koristeiksi. Tää on just tälleen tosi neutraalia. No on ne nyt aika neutraalit. Mun mielestä ne on vaan niin söpöt. Nää on niin tajuttoman söpöt. Lumiukko kynttiläjalat. Niin kun, miten sä voit sanoa ei lumiukko kynttilänjaloille? Ja sit niihin kynttilät vielä. Kui ihanat.
Mutta näitä ei siis laiteta vielä esille. Mä ajattelin, että kun meillä on Lontoon reissu, 1,5 viikon päästä lähdetään Lontooseen, eli marraskuun puolivälissä. Sieltä tulee luultavasti olemaan jonkun verran semmoista joulumarkkinoja ja pääsee semmoisen joulutunnelmaan. Niin ehkä sitten sen jälkeen voisi laittaa joulukoristeet. Siitä pitää tehdä semmonen, niin pitäisi semmonen päivä. Laitetaan takka päälle, joulumusiikkia soimaan, tehdään pipareita, laitetaan joulukuusi ja joulukoristeet. Ja sitten joku joululeffa vielä illalla. Vitsi, mä oon niin innoissani joulusta. Sillä sopiva innoissa. Ellei mä nyt tee jotain erityisen mielenkiintoista, mitä mä haluan kuvata vielä tänään, niin mä luulen, että mä jätän tän nyt tähän. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa.